Mä tulin nyt koulusta taksilla, niin mä menen tekemään läksyt. Joo, hyvä. Ota sitten jotain jogurttia välipalaksi. Älä edes ota maitoa, kun se ei edes oo hyvää. Sä et tykkää siitä. Joo. Eihän mä tykkää maidosta. Se on paha. Mä teen nyt läksyt. Joo, no, äiti lähtee nyt. Moikka! Tuo on hyvä mahdollisuus mennä hakemaan maitoa. Pitäis ollu. Nytten pitää avata toi ovi. Ei, äiti tulee. Mitä tos lasis on? Hetkin, maitoa. Ja mitä tässä lattialla? Äitin jalka meni märäks. Hei! Mitä sä nyt oot juonut? Mä voin kyllä selittää. Voi hyvänen aika. Onko sinulla edes läksyt tehtynä? Äiti, ei ees oo. Sinne ei ainakaan tippunut maitoa. Hei! Mun pitää nyt ottaa se tuosta maasta ja maitoon ja sikana tässä lattialla. Ymmärrätkö sä, että ne haisee tällä lattialla, se niitä pyyhi pois? Ehkä me menen tekemään ne läksyt. Nyt teet äkkiä ne läksyt. Hopi hopi! Oho, mikäs toi oli? No, mut kuitenkin nyt sä teet ne läksyt. Niin, että silleen. Et joo. Mä en ymmärrä tota äitiä. Mun on pakko pränkkää se jollain tavalla, mut milläköhän.